perustyyppit, rakennereste, avohauta alla, tukki päällä. Tän taso hevosille pitäisi olla ihan simppeli. Sanotaan, että tässä alkaa näkyä jo vähän eroa, että jos tämä sama este olisi jos matalammassa luokassa, vaikka tukkii pudotettaisiin alas tästä, niin virheet tultaisiin näkemään aika paljon enemmän. Tän taso hevosten pitäisi olla suht rutinoituneet niin, että ne ei tänne hirveästi alas kattele. Laskeutuu tänne. Osa hevosista laskeutuu vähän nopeammin tällaisella, kun ne näkee ton haudan tuolla. Ne on vähän, mikäs toi on? Eiks niin? Ja silloin se kysyy sitä, että ratsastaja on tarpeeksi valmiina. Mutta ideaalitilanteessa tänne. Täällä olisi ensimmäinen, tai se ainut askel mikä on. Hyvä ponnistus tästä. Laskeutuu. Täällä olisi taas neljä metriä askelta. Ja tää on niinku kahta askelta ei oikein salli millään, että kyllä se olisi pakko päästä sinne sillä yhdellä askeleella. Ja hevoset hahmottaa oletettavan hyvin, ei mitään. Siinä on kivat maalinjat. Jos joku lähtee vähän oikaisee, se on täytetty kukilla sieltä. Risu ylälinja. Jälleen kerran taas hyvä positiivinen etäisyys tulee olemaan hyvin hypättävä väliästi. Tänne ideaalitilanteessa kolme askelta, selkeä, mallin ja kaikki laskeutuu. Ja sitten ilman mitään päätettyä askelmäärää, pienellä kaarella pehmeä luonnollinen tie. Ja ratsastajan pitäisi pystyä niin kuin oman silmän kanssa ratkaisemaan sitten tämä askelmäärä ja etäisyys tonne. Kun säilyttää tasapaino ja rytmin tossa, niin oletan, että tullaan näkee pääsääntöisesti ihan hyviä hyppyjä. Vetänyt oman veikkaukseni, että kaksi tulee ajassa maaliin, mitalit jaetaan estevirheettömille ja 2-3 hylätään. Oliko tää sun vika SM-kultamitalisennossa? Joo, kyllä. Tai ylipäätänsä. Yksi nuorista ratsastajista on pronssia, mutta ensimmäinen kulta. Joo. No miltä nyt tutustui? Joo, no kyllä se todella hieno tuntuu, että koulu ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, että mä olin vähän pettynyt silloin. Eilen aamulla, mutta sitten ratasteet ja maasto sui tosi hyvin. Niin. Sä osoitat, että tämä ei ole pelkkää kouluratastusta edelleenkään. Niin kyllä, ja varsinkin mestaruuskilpailussa, kun sitten on haastavammat, ehkä vähän haastavammat radat kuin yleensä, niin sit se ei yleensä sit ole koulukilpailu. Sitten millainen hevonen on Bonapartis? Sano siitä jotakin. Bonapartis on vasta 8-vuotias, se on aika vihreä vielä, että sehän oli ensimmäinen startti tällä tasolla. Ja tosi suoraviivainen, lahjakas hevonen. Kaksi ja kolme!